Jumalan rauha, ystävät siellä kotona, missä ikinä olettekin ja katselette tätä. Luetaan Jumalan sanasta, mutta ensin rukoillaan yhdessä. Iankaikkinen Isä, poikasi Jeesuksen nimessä, me Herra yhdessä, yhteisestä sopimuksesta, Herra, pyydämme ja rukoilemme, että sinä puhuisit meidän sydämille. Että sinä antoisit sanoja sinun sydämeltäsi, että sinä tekisit uutta meidän sydämissä. Herra, että tämä kaikki sun sanas saisi tehdä sen, minkä takia se lähetetään. Minkä takia sinä sen annat, Herra. Ja anna mulle viisautta ja voitele Isää, että voisin puhua niitä sanoja, jotka sun sydämeltäsi tulevat. Siunaa kaikki kuulijat. Avaa meidän kaikkien sydämet sinulle, iankaikkinen Jumala. Jeesuksen nimessä. Aamen. No niin. Jumalan sanasta ensimmäinen Samuelin kirja ja neljäs luku. Ja sitten tuolta vähän muutakin, mutta tästä luen ensin alusta. Israel lähti sotaan filistealaisia vastaan ja leiriytyi Eben-Eserin luo. Mutta filistealaiset olivat leiriytyneet Afekiin. Ja filistealaiset asettuivat sotarintaan Israelia vastaan ja taistelu levisi laajalle. Ja filistealaiset voittivat Israelin ja surmasivat taistelukentällä noin 4000 miestä. Kun kansa tuli leiriin, sanoivat Israelin vanhimmat, kun kansa tuli leiriin, sanoivat Israelin vanhimmat, minkä tähden Herra antoi tänä päivänä filistealaisten voittaa meidät. Ottakaamme Herran liiton arkki siilosta luoksemme, tulkoon se keskellemme pelastamaan meidät vihollistemme käsistä. Ja kansa lähti sanan siiloon, ja sieltä tuotiin Herran Sebaotin liiton arkki. Hänen, jonka valtaistunta kerubit kannattavat, ja Eelin kaksi poikaa Hofni ja Piinehas seurasivat sieltä Jumalan liiton arkkia. Ja kun Herran liiton arkki tuli leiriin, nosti koko Israel suuren riemuhuudon niin, että maa jymisi. Kun filistealaiset kuulivat sen riemuhuudon, sanoivat he, mitä tuo suuri riemuhuuto on hebraalaisten leirissä? Ja he saivat tietää, että leiriin oli tullut Herran arkki. Silloin filistealaiset pelästyivät, sillä he ajattelivat, Jumala on tullut leiriin. Ja he sanoivat, voi meitä, tällaista ei ole milloinkaan ennen tapahtunut. Voi meitä, kuka pelastaa meidät tämän voimallisen Jumalan kädestä? Tämähän on se Jumala, joka löi egyptiläisiä kaikkinaisilla vaivoilla erämaassa. Rohkaiskaa mielenne ja olkaa miehiä, filistealaiset, ette joutuisi palvelemaan hebrealaisia, niin kuin he ovat palvelleet teitä. Olkaa miehiä ja taistelkaa. Ja filistealaiset ryhtyivät taisteluun ja Israel voitettiin, niin että he pakenivat kukin majallensa ja tappio oli sangen suuri. Israelista kaatui 30 000 jalkamiestä ja Jumalan arkki ryöstettiin ja Eelin kaksi poikaa, Hofni ja Piinehas, saivat surmansa. Sitten viidennen luvun alusta. Kun filistealaiset olivat ryöstäneet Jumalan arkin, veivät he sen Eben-Eseristä Astodiin. Ja filistealaiset ottivat Jumalan arkin ja veivät sen Daagonin temppeliin ja asettivat sen Daagonin rinnalle. Kun astonilaiset nousivat varhain seuraavana päivänä, niin katso, Daagon makasi kasvoillaan maassa Herran arkin edessä. Mutta he ottivat Daagonin ja asettivat sen takaisin paikoillensa. Kun he taas nousivat varhain seuraavana aamuna, niin katso, Daagon makasi kasvoillaan maassa Herran arkin edessä, mutta Daagonin pää ja molemmat kädet olivat katkaistuna kynnyksellä, ja ainoastaan muu ruumis oli jäljellä. Sen tähden eivät Daagonin papit eikä kukaan, joka menee Daagonin temppeliin, astu Daagonin kynnykselle Astrodissa vielä tänäkään päivänä. Mutta Herran käsi painoi astrodilaisia, ja hän tuhosi heitä. Hän löi heitä ajoksilla sekä Astodia että sen aluetta. Kun Astodin miehet näkivät, miten oli,
Sanoivat he, älköön Israelin Jumalan arkki jääkö meidän luoksemme, sillä hänen kätensä on käynyt raskaaksi meille ja meidän Jumalallemme Dagonille. Ja he lähettivät sanan ja kokosivat kaikki filistealaiset ruhtinaat luoksensa ja sanoivat, mitä me teemme Israelin Jumalan arkille. Ja he vastasivat, Israelin Jumalan arkki siirtyköön Gatiin. Ja he siirsivät Israelin Jumalan arkin sinne. Mutta kun he olivat siirtäneet sen sinne, kohtasi Herran käsi kaupunkia ja sai aikaan suuren hämmingin. Hän löi kaupungin asukkaita sekä pieniä että suuria niin, että heihin puhkisi ajoksia. Silloin he lähettivät Jumalan arkin Ekroniin, mutta kun Jumalan arkki tuli Ekroniin, huusivat ekronilaiset sanoen, he ovat siirtäneet Israelin Jumalan arkin tänne minun luokseni surmaamaan minut ja minun kansani. Ja he lähettivät sanan ja kokosivat kaikki filistealaiset ruhtinaat ja sanoivat, lähettäkää Israelin Jumalan arkki pois ja palatkoon se kotiinsa, älköön enää surmatko minua ja minun kansani. Sillä surma oli saattanut koko kaupungin hämminkiin, Jumalan käsi painoi sitä kovasti. Ja ne asukkaat, jotka eivät kuolleet, olivat ajoksilla lyödyt ja huuto nousi kaupungista ylös taivaaseen. Ja Herran arkki oli filistealaisten maassa 7 kuukautta. Israelilaiset olivat hädissään, kun filistealaiset sotivat heitä vastaan ja ajattelivat, että kun he tekevät jotain, joka liittyy Jumalaan, kun he vievät Herran arkin sinne taistelukentälle, niin kyllä Herra antaa heille voiton. He eivät ymmärtäneet, että mikään ulkonainen ei anna voittoa. Ei mikään se, mitä me, ei se, että me rakennamme temppeleitä, ei se, että me rakennamme rukoushuoneita. Se ei tuo meille Jumalan suosittaa. He eivät ymmärtäneet, että se, mitä Siinain vuorella silloin tapahtui, kun Mooses oli Siinain vuorella, hän oli kohtaamassa Jumalaa siellä ja sitten Jumala sanoi, että kansan piti tulla siihen vuoren juurelle ja hän tahtoi puhua Mooseksen kanssa, että kansa näkisi, että hän puhuu Mooseksen kanssa, että he saisivat luottamusta Moosekseen. Ja siinä, kun he kuulivat, kuinka Jumala puhuessaan oikein se vuori jylisi, he peljästyivät ja sanoivat, että älköön Jumala puhko. Meille puhukoon Moosekselle. He eivät halunneet olla niin kuin kahden kesken Jumalan kanssa. Heitä pelotti. Kuitenkin Jumalan sanaa kertoo meille täällä Vanhan testamentin puolella, että israelilaisille, näille, jotka eivät henkilökohtaisesti ikään kuin halunneet Jumalan kanssa puhua, heille annettiin laki, ja siinä laissa oli paljon määräyksiä, kaikenlaisia määräyksiä. Ja siinä sen lain, jonka Jumala antoi, jonka piti olla siunaus Israelin kansalle, jonka piti olla turva heille, joka piti turvata heille, että he tietävät, mikä on oikein ja väärin, niin se ei koitunutkaan heille siunaukseksi. Suurin osa Israelin kansaa ei ymmärtänyt, että vaikka laki oli annettu, niin ei Jumala tarkoittanut, että hän vaan sen lain kautta ikään kuin kohtaa näitä juutalaisia, israelilaisia. He eivät ymmärtäneet, että Jumalan tahto oli henkilökohtaisesti kohdata heitä. Se ei ollut sillä lailla, Jumalan tarkoitus ei ollut antaa sellaista lakiuskontoa, että sen lain täyttämisellä pelkästään ihmiset pelastuisivat. Nähdään se siitä, että kun profeetat puhuivat ja julistivat Jumalan sanaa, niin he pyysivät Israelin kansaa tai käskivät kääntymään Jumalan puoleen.
etsimään Jumalan kasvoja. Kääntymään läheiseksi Jumalan kanssa. Mutta Israelin kansa eksyi pahoin monet kerrat. Ja niin tässä tilanteessa, kun oltiin, että Jumalan arkki oli jäljellä siitä erämaan vaelluksesta, niin se oli jäänyt heille ikään kuin semmoiseksi yhtymäkohdaksi Jumalaan. He eivät ymmärtäneet, että pelkkä se, että Jumalan arkki oli olemassa ja he ottaisivat sen mukaan, ei tahannut heille voittoa. Heidän olisi pitänyt etsiä Jumalan kasvoja, kerta kaikkiaan kääntyä heidän puoleensa. No, filistealaisille taas se, että Jumalan pyhyys ilmestyi heidän keskellensä arkin tultua sinne, aiheutti tuomiota. Alkoivat Jumalan tuomiot ja siellä alkoi tulla kaikenlaista sairautta, tuli näitä paiseita ja kuolemaa ja tuli näitä tuhoeläimiä, tuli hiiriä, kun he myöhemmin sitten valmistivat tämmöisiä kultahiiriäkin ja kultapaiseita, jotka lähetettiin arki mukana Israeliin. He eivät ymmärtäneet, että se arkki ei tulisi olemaan heille siunaukseksi, vaikka se oli Jumalan arkki. Ja niinpä he saivat kokea, että se koitukin heille kiroukseksi. Ja he kiiresti halusivat lähettää sen pois. Sitten Jumalan arkki tuli sitten, sieltä lähetettiin Beet-Seemekseen. Ja siellä miehet olivat katsoneet Jumalan arkkia ja kuinka ollakaan siitä Jumala surmasi kansasta 70 miestä ja vielä sanotaan, että 50 000 miestä. Ja kansa suri, että Herra oli surmanut niin paljon kansaa. Jumalan pyhyyden ilmestyminen kansan keskelle, joka ei ole tehnyt parannusta. Sen Jumalan kirkkauden ilmestyminen ei välttämättä koidu siunaukseksi, vaan se koituu tuomioksi. Kansa ei ollut tehnyt parannusta ja he menivät arkkia katsomaan. Ja sitten seuraava luku kertoo sitten, kuinka Samuel kokosi Israelin kansan ja sanoi heille, että jos te kaikista sydämestänne käännytte Herran puoleen, niin poistakaa keskuudestanne vieraat jumalat ja astartet ja kiinnittäkää sydämenne Herraan ja palvelkaa ainoastaan häntä, niin hän pelastaa teidät filistealaisten käsistä. Niin israelilaiset poistivat baalit ja astartet ja palvelivat ainoastaan Herraa. Ja Samuel sanoi, kootkaa koko Israel Mispaan ja minä rukoilen teidän puolestanne Herraa. Ja he kokoontuivat Mispaan, ammensivat vettä ja vuodattivat sitä Herran eteen sekä paastosivat sen päivän ja sanoivat siellä, me olemme tehneet syntiä Herraa vastaan. Ja Samuel jakoi israelilaisille oikeutta Mispassa. Ja sitten filistealaiset kuulivat, että israelilaiset olivat kokoontuneet Mispaan ja lähtivät filistealaisten ruhtinaat Israelia vastaan. Kun israelilaiset sen kuulivat, pelkäsivät he filistealaisia. Ja israelilaiset sanoivat Samuelille, älä kieltäydy huutamasta meidän puolestamme Jumalaa, Herraa meidän Jumalamme, että hän pelastaisi meidät filistealaisten käsistä. Niin Samuel otti imevän karitsan ja uhrasi sen polttouhriksi, kokonaisuhriksi Herralle. Ja Samuel huusi Herraa Israelin puolesta ja Herra kuuli häntä. Sillä kun Samuelin uhratessa polttouhri ja filistealaiset lähestyvät käydäkseen taisteluun Israelia vastaan, niin sinä päivänä Herra jylisi kovalla ukkosen jylinällä filistealaisia vastaan ja saattoi heidät hämminkiin niin, että Israel voitti heidät. Ja Israelin miehet lähtivät Mispasta ja ajoivat filistealaisia takaa surmaten heitä aina Beet-Kaarin alapuolelle asti.
Ja Samuel otti kiven, pani sen mispan ja seinin välille ja antoi sille nimen Ebenezer. Ja sanoi, tähän asti on Herra meitä auttanut. Ebenezer tarkoittaa avunkivi. Tämmöinen vähän merkillinen kertomus, mutta Jumalan sanaa. Ja mistä se meille puhuu? Me puhutaan siitä, että me emme saa olla lainalaisia. Se on totta, että jos me olemme lainalaisia sillä lailla, että me tahdomme lain kautta pelastua, että me yritämme tehdä vain niin kuin ulkonaisesti jotakin. Me vaikka, jos meillä on jotain semmoista, vaikka ristikaulassa, että me niin kuin ollaan Jumalan puolella tai jotain tämmöistä, ja jos se on pelkkää sitä, niin meille käy niin kuin israelilaisille, että se Jumalan arki ei auttanut, koska heidän sydämensä ei ollut Jumalan puolella. Eivät olleet kääntyneet sydämestänsä etsimään Jumalaa ja kääntyneet niin, että hänen lakinsa saisi olla heidän ohjensa. Tänä päivänä meillä on paljon semmoista uskonnollisuutta. Meillä on kirkkoja, meillä on rukoushuoneita. Ja jotenkin tuntuu, että monissa seurakunnissa meillä on ne vanhat muistot. Jumala on meitä siunannut. Me olemme olleet Jumalan neuvottelussa. Me olemme käyneet kokouksissa. On ollut ihmeellisiä asioita, mitä Jumala on tehnyt. Ja kun vuosien varrella on käynytkin niin, että ne ovat ikään kuin se Jumalan arkki meidän elämässä. Ne saattavat olla se semmoinen, että kun ne nyt on olemassa, niin se riittää meille. Ja me olemme unohtaneet, että se, että jotain tapahtui, johtuu siitä, että meillä oli yhteys kaikkivaltian Jumalan kanssa Kristuksen Jeesuksen ristin kuoleman kautta. Ja Jumala edelleenkin odottaa sitä yhteyttä. Edelleenkin tahtoo sitä, että me olemme hänen yhteydessä. Me odotamme herätystä tälle maalle. Me puhumme, miten paljon kaikenlaista väärää on täällä meillä tapahtunut. Me kuulemme uutisia näistä nuorisojoukoista, jotka ryöstävät tai hakkaavat joitakin toisia ja kaikenlaista rikoksista. Ja tuntuu, että kaikki vaan pahenee. Raamatussa sanotaan, että silloin, kun ihmisen pojan päivä tulee, niin on oleva samalla lailla kuin Noan aikana. Ja siellä lukee näin, että he, niin kuin oli Noan päivänä, niin on ihmisen pojan päivänä oleva. He naivat ja naittivat ja menivät miehelle ja elivät elämänsä ihan tavallisesti. Mutta siellä oli jotain muutakin, mitä oli Noan päivänä. Siellä oli pahuus kasvanut sellaisiin mittoihin, väkivalta kasvanut sellaisiin mittoihin. Kaikkilainen pahuus lisääntynyt, että sen tähden, sen pahuuden tähden Jumala hävitti. Sen väkivallan tähden. Jumala katui, että oli luonut ihmisen maan päälle. Ja me eletään. Meidän aika alkaa olla sitä niin kuin Noan päivinä. Ei ainoastaan, että me tehdään näitä tavallisia asioita, vaan kaikkinainen pahuus maailmassa on lisääntynyt. Me kuulemme kaikenlaisia hirvittäviä asioita. Ja nyt me vielä kuulemme niitä enemmän kuin radiot ja televisiot ovat olemassa.
Ja niin mitä me voimme tässä tilanteessa tehdä? Mitä me voimme tehdä? Sitä, mitä Samuel sanoi Israelin kansalle, että kääntykää, koko kansan kääntymään Jumalan puoleen, etteivät Jumalan tuomiot tulisi sen kansan osaksi. Ja ettei filistealaiset, nuo rosvojoukot, hävittäisi maata kerran toisensa jälkeen ja veisi siunausta. Me tarvitsemme sitä tänä päivänä. Me tarvitsemme sitä, että me käännymme Jumalan puoleen kansana ja kansakuntana. Mutta niin kuin Israelin kansassa eivät kaikki tunteneet Jumalaa, niin meidänkin kansassa. Ja me voidaan sanoa ihmisille, jotka eivät Jumalaa tunne, että nyt tuu meidän rukouskokoukseen. Mistä se herätys alkaa? Mistä se alkaa se, että jossain olisi se alku, mistä tämä Jumalan tunteminen leviäisi? Se alkaa sinusta ja se alkaa minusta. Se alkaa siitä, että me etsimme Jumalaa. Että me etsimme hänen kasvojansa. Ei ainoastaan sitä, että me käymme tilaisuuksissa tai kuuntelemme saarnoja, vaan sitä, että me huudamme hänen puoleensa. Ensiksikin, että meidän sydän olisi niin auki, että me saisimme kuulla hänen puhettansa. Ja että se olisi niin suostuvainen, kun me ollaan, jos me ollaan tämän inhimillisen niin sanotun lihan vallassa, niin me ollaan kapinassa Jumalaa vastaan. Ja meidän on niin vaikea luovuttaa sitä, että mä en itse saakaan määrätä, mitä mun elämässä tapahtuu. Vai että mun pitäisi antaa jonkun toisen määrätä. Mutta kun on kysymys siitä, että Jumala saisi käyttää sinua ja minua. Että Jumala saisi puhua sinulle ja minulle niin, että me myöskin kuulisimme. Ja että Jumala saisi tehdä niitä ihmeellisiä tekoja, mitä hän haluaa tehdä tämän kansan keskellä. Että meidän sydämemme olisi valmis luovuttamaan kaikki iankaikkiselle Jumalalle. Ja suostumaan siihen, että Jeesus Kristus on Herra. Ja hän saa hallita. Jeesus sanoi, että hänelle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Ja hän sanoi, että tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni. Meistä ei ole kaikista lähtijöiksi. Meistä ei ole kaikista puhujiksi. Mutta meistä kaikista on siihen, että me menemme Jumalan eteen tämän kansan puolesta. Me olemme nähneet, mitä laki on. Jumalan laki oli tarkoitettu suojaamaan kansaa, ettei se tekisi vääryyttä, että se tekisi niin kuin oikein on. Se oli ensiksikin ohjeeksi, mutta se oli myöskin suojaksi sen tähden, että ei kukaan, jos esimerkiksi siellä sanotaan, että älä varasta. No jos sä et varastakaan, mutta jos joku toinen varastaa, niin se laki ei suojaa, jos se toinen ei tottele sitä lakia. Se laki oli tarkoitettu tällaiseksi suojaksi, että me kaikki tekisimme lain mukaan. Ja kun se ei ulkon, se ei niin kuin jotenkin sinne sydämelle, ihmisten sydämeen se laki asettunut. Se Jumalan tunteminen ei tullut niin tutuksi. Niin Jumala jo lupasi tuolla Vanhan testamentin sivulla, että minä teen uuden liiton kansan kanssa ja panen lakini heidän sydämiinsä. Ja niin hän teki. Jeesus Kristus, Jumalan poika, tuli ja kuoli ristillä. Siksi, että minä en täyttänyt lakia ja sinä et täyttänyt lakia. Ja minä en tule koskaan niin täydellisesti täyttämään, etkä sinä tule koskaan niin täydellisesti täyttämään, että se tyydyttäisi Jumalaa.
siksi Kristus tuli. Hän tuli siksi, että me olemme heikot. Hän tuli siksi, että hän rakasti meitä. Mutta se hänen täyteytensä, se hänen lunastuksensa, maksu tulee meidän osaksemme, kun me antaudumme hänelle. Ja mitä enemmän me antaudumme, sitä enemmän hänen elämänsä meissä saa valtaa. Se laki oli siis suojelemiseksi. Ja se oli myös sitä varten, että me tietäisimme, miten Jumala haluaisi meidän elämän. Meillä on tämä meidän maallinenkin laki. Ja se on paljolti perustunut alun perin tähän kristilliseen lakiin, Jumalan 10 käskyyn. Ja se on ollut hyvä. Tosin ihmiset edelleenkään eivät ole Jumalaa tunteneet. Mutta sen maallisen lainkin tarkoitus on ollut suojata meitä samalla tavalla. Ja nyt me ollaan tultu siihen aikaan, jossa tämä ulkonainen Jumalan palvelus kyllä vielä toimii. Mutta nyt sitten meiltä on tämä meidän lakimme, tämä inhimillinen laki on karsinut vähältä pois sitä, mikä oli Jumalan tarkoitus meidän lakimme suhteen. Nyt ollaan tultu aikaan, jolloin on muutettu lakeja ja asetuksia Jumalan tahdon vastaiseksi, noustu Jumalan vastaan. Ja nyt, rakkaat ystävät, me tarvitsemme sitä, että me Samuelin tavoin huudamme Jumalan puoleen, että me käännymme hänen puoleensa, että me etsimme Jumalaa, että meidän sydän saisi olla ymmärtävä sydän, että meidän korvat saisivat kuulla ja meidän silmät nähdä, mitä Jumala tahtoo sinun ja minun tekevän. Kun me etsimme häntä, kun me lähestymme häntä, hän lähestyy meitä. Kun me etsimme häntä, hän ilmestyy meille. Ja niin me saamme huutaa tämän kansan puolesta. Meidän täytyy julistaa parannuksen tekoa siitä, mikä on väärin. Koska ilman parannuksen tekoa ei ole anteeksi antamusta. Jeesus sanoi, että meidän tulee julistaa parannusta syntien anteeksi saamiseksi. Ja se parannuksen teko on sitä, että me palaamme kaikkivaltiaan Jumalan tykö. Jumalan, joka on auttanut meidän kansaa niin monet kerrat. Joka on ollut meidän mukana jopa viime sodassa. Ei varmaan oltaisi pärjätty, jos ei kansa olisi huutanut Jumalan puoleen. Etsinyt Jumalan kasvoja, pyytänyt ja rukoillut, että Herra armahtaisi. Sillä me ollaan syntinen kanssa. Nyt me ollaan tuossa ajassa jälleen kerran. Vihollinen uhoaa joka puolella. Sieluvihollinen tahtoo tappaa ja tuhota. Meillä ei ole taistelu lihaa eikä verta vastaan, sanoo Jumalan sana. Mutta jonain päivänä, jos sota tulee, niin meidän nuoret miehet ja vähän vanhemmatkin joutuvat lähtemään sinne. Mutta kun me Jumalan edessä huudamme ja pyydämme anteeksi kansamme syntejä, pyydämme anteeksi sitä, että me emme ole suostuneet. Me emme ole suostuneet Jumalan tahtoon. Me haluaisimme kyllä, me pyydämme Jumalan siunauksia. Me pyydämme, että Jumala ohjaa meitä. Mutta kuinka pettyneitä me ollaankaan, jos jotain, mitä me halusimme, me emme saakaan. Vaikka olimme pyytäneet, että Jumala johdattaisi. Ja jos kerran pyydämme, niin Jumala
vastaan. Ja silloin se ei ollut Jumalan tahto. Tai ei ollut aika. Ja kuinka me ollaan pettyneitä ja ajatellaan, että ei Jumala kuule rukouksia. Hän on rukouksia kuuleva Jumala. Ja ennen kaikkea, ei se ulkonainen Jumalan palvelus. Ei se, että me tunnustaudemme kristityksi noin niin kuin ulkonaisesti, vaan se sydämen asenne, se yhteys hänen kanssaan, että me tiedämme, mitä hän tahtoo. Me tiedämme, mitä hän odottaa. Ja kun joskus on tilanne, että emme ymmärrä, miksi näin kävi, vaikka jotain muuta rukoiltiin, niin suostumme siihen, kiitämme siitä, koska Jumala ei tee virheitä. Kun hän kieltää meiltä jotain, niin siinä ei tapahtunut virhettä. Meidän tahtomme väkisin, niin kuin tahtominen, siinä tulee virheitä, koska meillä on inhimillinen ymmärrys, koska me emme ymmärrä, mitä siitä kaikesta seuraa. Jumala näkee kokonaisuuksia. Hän näkee sunkin kohdalla sen, mitä on tulossa, jos sinä valitset määrättyjä asioita. Ja siksi hän ohjaa, jos sinä rukoilet, niin hän ohjaa niin, että hän karsii pois ne väärät mahdollisuudet. Ja vaikka se tuntuisi pettymykseltä, niin se ei ole sitä, se on viisautta, jumalallista viisautta, Jumalan siunausta sinua kohtaan. Hänen armoansa, että hän ei anna sinun mennä sinne tielle tai niitä tehtäviä tekemään, jotka ajattelet, että ne ovat hyvät, kun sinä et tiedä, mitä siellä sen jälkeen tapahtuu. Ulkonainen Jumalan palvelus. Se semmoinen, että me olemme vaan mukana. Se ei auta. Se ei auttanut israelilaisia, että Jumalan arkki, joka oli pyhä, jonka yllä Jumala ilmestyi siellä sitten temppelissä, kun se arkki oli, jossa Jumalan pyhyys ilmestyi. Se ei auttanut silloin, kun sydämet olivat kaukana Jumalasta. Me voimme rukoilla Jeesuksen nimessä, mutta jos meidän sydän ei ole antautunut hänelle, niin rukousvastauksia ei tule. Jumala haluaa, että me olemme yhtä hänen kanssaan, yhtä Kristuksen kanssa. Hän haluaa, että sinä ja minä olemme hänen ikään kuin kanaviansa. Olemme antautuneet, luopuneet siitä, mitä me itse ajattelemme oman elämämme suhteen. Ja annamme hänen ikään kuin virrata, hänen elämänsä virrata meidän elämässä. Niin, että tässä kansassa voisi tapahtua jotain ihmeellistä. Jumala tarvitsee meitä, jotka, niin kuin hän tarvitsi Samuelia, joka rukoili kansan puolesta. Jumala tarvitsee sinua, että sinä ja minä, hän tarvitsee minua myöskin, etsimään hänen kasvojensa tämän kansan puolesta. Meidän lasten puolesta, meidän lastenlasten puolesta. Suomen nuorten puolesta, Suomen lasten puolesta, joille ei saa julistaa enää evankeliumia koulussa tai tarassa. Tai meidän vanhusten puolesta, joille ei saa viedä evankeliumia edes siellä rajan läheisyydessä. Jumala haluaa avata ne ovet, kun me huudamme hänen puoleensa. Hän tahtoo, että evankeliumi menee eteenpäin. Menkää ja saarnatkaa evankeliumia kaikille luoduille. Se tarkoittaa myöskin meidän kansaa.
meidän kansamme lapsia, niitä, joiden vanhemmat eivät tunne Herraa. Se tarkoittaa niitä, sitä, että me nyt kun esimerkiksi tämä missio on täällä, niin me oikein panostamme rukoukseen tämän kansan puolesta, että tuo missio saisi täyttää mahdollisimman hyvin sen tehtävän, minkä takia Jumala sen on sallinut tähän maahan tulemaan. Että sielut pelastuisivat. Että Jumalan kansa uudistuisi. Ja että hän saisi antaa herätyksen. Kun me ajattelemme sitä herätystä, joka tuossa 1900-luvun alussa oli siellä Asutsa kadulla Yhdysvalloissa, niin siellä oli seurakunta ja siellä oli ihmisiä, jotka halusivat enemmän Jumalaa, halusivat tietää, miksi se alkuseurakunnallinen tilanne ei ole enää maailmassa. Miksi eivät sairaat parane? Miksi eivät ihmiset käänny? Miksi ei tapahdu niitä ihmeitä, mitä siellä on alussa? He olisivat voineet jäädä kyselemään ja odottamaan, niin kuin monet ovat jääneet kyselemään ja odottamaan ja ihmettelemään. Mutta ei. He menivät Jumalan kasvojen eteen. He pyysivät selvyyttä siihen asiaan. He etsivät Jumalan sanasta vastauksia. Ja he löysivät vastauksen. Jumalan pyhä henki oli tullut. Opetuslapset oli täytetty pyhällä hengellä. Ja he saivat uuden voiman ja uuden rohkeuden. Ja ihmeellisellä tavalla Jumalan sanaa näiden miesten kautta, jotka itse asiassa olivat oppimattomia miehiä, mutta olivat kuunnelleet Jeesuksen puheita. Yhtäkkiä ne puheet tulivat eläväksi. Yhtäkkiä sieltä sydämestä alkoivat löytyä ne ajatukset, mitä Jeesus oli kertonut. Alkoivat löytyä ne vastaukset monenlaisiin asioihin, mitä he eivät olleet käsittäneet, kun pyhä henki avasi heidän sydämensä käsittämään. Me tarvitsemme uudenlaista pyhän hengen vuodatusta. Me tarvitsemme uudenlaista kohtaamista Jumalan kanssa. Me tarvitsemme sitä, että se Jumalan arkki ei ole vain pystytetty jonnekin, ja me sitä katsomme, emmekä tee mitään. Me tarvitsemme sitä, että me käännymme Jumalan puoleen, me huudamme hänen puolensa, me etsimme hänen kasvojansa. Että hänen voimansa saisi asettua meihin. Että hänen kirkkautensa saisi ilmestyä. Joskus tässä parisen vuotta sitten kuuntelin Henry Grooveria. Edesmennyt amerikkalainen rukouskävelijä oli hän, ja hän kertoi tilanteesta, jossa hän tuli seurakuntaan, ja oli melko iso seurakunta, ja siellä odotettiin, että Jumalan kirkkaus ilmestyisi, ja he huusivat Jumalan puoleen, että Jumala anna kirkkautesi laskeutua. Ja me ajattelimme, että ihana seurakunta, siellä odotetaan Jumalan kirkkauden ilmestymistä. Mutta Henry Grover sanoi yhtäkkiä, että hän kuuli äänen, joka sanoi, että pysäytä tuo. Hän katsoi, että kuka siellä puhui ja missään ei ollut ketään. Se hän sanoi uudestaan, pysäytä se. Ja oliko se vasta kolmannella kerralla, kun hän sanoi sitten, että oletko se sinä, Herra? Ja Herra sanoi hänelle, että pysäytä se. Ja hän ihmetteli, miksi. Niin Jumala sanoi, että jos minun kirkkauteni ilmestyy nyt, kun Jumalan kansan keskellä on syntiä niin paljon,
niin niin monet kuolevat siihen paikkaan. Ja niin Henry Gruver meni ja sanoi, että stop, pysähtykää, lopettakaa tuo. Ja kaikki ihmettelivät, että mitä ihmettä nyt tapahtuu. Ja hän sanoi, että Herra sanoi minulle, että jos minä nyt lasken kirkkauteni niin kuin te pyydätte, niin monet tässä salissa kuolevat sen tähden, että syntiä on Jumalan kansan keskellä tässä seurakunnassa. On niin paljon syntiä. Ja kuinka ollakaan siitä syntyykin herätyskokous. Ei odotettu, että Jumalan kirkkaus laskeutuisi sillä tavalla, vaan kansa ryntäsi eteen pyytämään anteeksi, tunnustamaan synteensä. Ja sitten Jumala saattoi ilmestyä. Se, että ulkonaisesti olemme mukana, että vielä pysymme mukana seurakunnassa, vaikka on tämmöinen aika, se ei pelkästään riitä, jos minun ja sinun sydämet eivät ole antautuneet täysin Jumalalle. Tai jos meillä on jotain, mistä sielunvihollinen sanoo, että ei tämä nyt niin paha juttu ole. Tai kaikkihan tätä tekevät. Jumala, että hän antaisi pyhyytensä ilmestyä, kirkkautensa ilmestyä, tarvitsee puhtaat sydämet, antautuneet, verellä pestyt, syntinsä tunnustaneet ja hyljänneet. Ja sitten me saamme herätyksen. Sitten voi Jumalan tuli tulla. Ja nyt kun meillä on tämmöinen mahdollisuus, että koko kansan keskelle tulee tämmöinen missio, tai on alkanut, niin nyt meillä olisi mahdollisuus huutaa Jumalan puoleen, pyytää omalta kohdaltamme sitä, että Herra, näytä, missä on vikaa. Puhdista kaikesta. Ja huutaa tämän kansan puolesta, että tuo missio saisi sytyttää tämän kansan sydämet. Ja Herran tuomioiden ei tarvitsisi tulla tämän kansan osaksi. Israelin kansa sai kokea voiton, kun he tekivät parannuksen. Mekin saamme kokea voiton, kun me teemme parannuksen siitä kaikesta. Ei se tarvii niin hirveän isoja asioita olla. Se voi olla asennekysymys vain. Jotenkin niin, että no en mä nyt tässä tarvii Jumalan tahtoa kysyä, tai onko tämä nyt niin tärkeä juttu ollenkaan, tai että Jumala voisi meitä enemmän käyttää. Hän tarvitsee meidän koko tahtomme, minun ja sinun. Mä en voi korkealta puhua, kun tiedän kuinka vaikeaa aina on välillä luovuttaa. Aina on asioita, joita vihollinen tahtoo tarjota siihen tai syöttää jotain ajatuksia. Ja aina on semmoisia asioita, joissa ajattelee, että no mun oikeus on näin ja näin. Kristuksella, Jeesuksella on oikeus meidän suhteen, jos me ollaan ihan rehellisiä. Hänellä on hänen oikeutensa. Jumalan sana sanoo, että älkää itse kostako, rakkaat. Älkää itse kostako, vaikka kuka tekisi mitä sinulle ja minulle. Vaan odottakaa, sillä Jumalan on kosto, sanoo Herra. Ja Jumala joskus tuntuu, että hän antaa niiden pahojen asioiden tapahtua meidän elämässä niin pitkän aikaa, että tuntuu, että nuo ihmiset, jotka eivät Jumalaa tunne, jotka eivät ole uskossa, niin he selviävät niin paljon vähemmällä. Heillä menee niin paljon paremmin.
ja alkaa tuntua, että eikö se Jumala kuule. Mutta kyllä hän kuulee, hän on kuullut jo. Ja hän tietää tarkalleen, mitä hän tekee minun ja sinun kohdallasi. Hän tietää ja hän tekee oikein sen, mikä on kaikista, joka antaa kaikkein parhaan tuloksen, joka antaa siunauksen, joka koituu ehkä pelastukseksi niille, jotka ovat vaikeita. Kun hän kasvattaa meidän kärsivällisyyttä ja meidän rakkautta. Ja meidän sitä läheistä yhteyttä häneen. Samuel sanoi, jos te kaikesta sydämestänne käännytte Herran puoleen, niin poistakaa keskuudestanne vieraat jumalat ja astartet, ja kiinnittäkää sydämenne Herraan, ja palvelkaa ainoastaan häntä, niin hän pelastaa teidät filistealaisten käsistä. Palvelkaa ainoastaan häntä. No meillä ei ole, niin kuin mielestämme, mitään tämmöisiä jumalia, epäjumalia. Kyllä meillä voi olla. Ne ei ehkä ole patsaita, eikä ne ole tämmöisiä juttuja. Ne voi olla ihmissuhteita, ne voi olla meidän asenteita. Meidän ylpeyttä. Kaikenlaista. Moni asia voi tulla epäjumalaksi. Tärkeämmäksi kuin se, mitä Jumala tekee. Jopa hengellinen työ joskus. Mutta kun me kaikki poistamme, niin Jumala päästää meidät noista filistealaisista. Päästää noista sieluvihollisen joukoista. Vapauttaa, antaa uutta voimaa. Ja sitten me opimme taistelemaan. Me tiedämme, miten pitää tehdä. Hän neuvoo, ohjaa ja opettaa. Me näemme, mitä meidän pitää tehdä, kun tulee vaikea tilanne. Hän antaa sanansa, hän antaa ohjensa. Ja me voittamme ne vaikeat tilanteet. Ja joskus hän sanoo, että odota. Ja sitten me odotamme. Ja kun me olemme odottaneet, tulee hänen aikansa. Jumalan laki, kun me olemme uskoon tulleet, kun Kristuksen veri on puhdistanut meidän sydämet, niin se laki on laitettu meidän sydämeen. Se on edelleen voimassa. Me tiedämme oikean ja väärän. Meidän ei tarvitse silloin niin kuin kirjasta hakea, että miten se nyt olikaan, saanko mä nyt tehdä näin tai näin tai näin. Se laki on painettu meidän sydämeen. Ja siellä me tiedämme, mikä on oikein, mikä on väärin. Ja jos sydän alkaa syyttää ja alkaa tuntua, että oma tunto syyttää, ja niin on parasta tarkistaa suhdetta Jumalaan, että voittaja tulisi. Me odotamme herätystä. Me ihan oikeasti odotamme herätystä. Mä oikein rukoilen ja toivon sitä herätystä. Ja monet tekevät sitä samaa. Mutta annetaan itsemme täydesti Jumalan alttarille. Annetaan hänen kerta kaikkiaan käyttää meitä niin kuin hän tahtoo. Tai olla käyttämättä. Annetaan hänen meidän elämässämme vaikuttaa tahtomista ja tekemistä, että hänen hyvä tahtonsa toteutuisi. Ja että ne voitot, joita hän on meidän elämään suunnitellut, ne saisivat toteutua. Ja Jumala saisi kunnian
meidän elämän kautta. Hänen nimensä tulisi kirkastetuksi. Ja me saisimme sen ilon, mikä kuuliaisuudesta syntyy. Kuuliaisuuden ilo. Se ei ole sitä, että mun on pakko tehdä, että mä kelpaan Jumalalle. Ei. Se syntyy siitä yhteydestä. Kun mä oon Jumalan edessä, kun mä hänen kanssaan puhun, kun mä hänen kanssaan vietän aikaa, niin hänen se pyhän hengen läsnäolo ja hänen isän rakkautensa. Se on niin ihmeellistä ja ihanaa, että me ilolla suostumme, että me miellyttäisimme häntä. Haluamme hänen ilahtuvan siitä. Ei niin, että hän kestäisi meitä ja että me saataisiin synnit anteeksi tai että me oltaisiin täysin niin kuin täysin täytettäisiin jotain mittaa, mitä me ei koskaan täytetä. Sen yrittämisen saa jättää. Koska Jeesus on luvannut levon niille työtä tekeväisille ja raskautetuille, kun he tulevat hänen tykönsä. Se lepo syntyy yhteydestä. Ei siitä, että mä oon nyt yritän. Siinä mä näen. Vaan siitä yhteydestä ja ne työt syntyvät siitä yhteydestä. Siitä rakkauden yhteydestä on ihanaa, kun saa palvella Herraa. Ja Samuel otti kiven ja pani sen Mispan ja Seenin välille ja antoi sille nimen Eben-Eser. Ja sanoi, tähän asti on Herra meitä auttanut. Niin. Tähän asti on Herra auttanut sinua ja minuakin. Hän on voimallisesti auttanut. Me ollaan selvitty tähän päivään. Monella on ollut kaikenlaisia vaikeuksia, vaikeita vuosia, kivun vuosia, itkun vuosia. Ja tähän asti Herra on auttanut. Hän on luvannut, että hän korvaa ne vuodet, kun me antaudumme hänelle. Hän korvaa ne vuodet, jotka syöjäsirkka, kalvajasirkka, heinäsirkka ja mikä se vielä olikaan, ne vuoden tulot, jotka ne ovat vieneet. Hän sanoi, että ne oli ne sotajoutukot, jotka hän lähetti. Hänen siunauksensa ei ole ollut mukana silloin, kun meillä me emme ole täysin antautuneet. Tai meidän suhde häneen ei ole kunnossa. Mutta voi olla joskus, että se kipu ja se tuska siellä, ne tuskavuodet ovat ne, jotka ovat olleet ainoa keino Jumalan meitä viedä lähemmäs häntä, kun ei ole ketään muuta auttajaa. Ja silloin sekin on kiitoksen aihe, että olemme saaneet ne läpikäydä. Ja se koituu meille siunaukseksi sinulle ja minulle. Nyt me rukoillaan tässä lopussa. Pyydetään, että Jumala tekisi meistä nyt tähän hetkeen rukoilijoita tämän kansan puolesta. Uudistaisi meidät. Sytyttäisi meidät, täytäisi uudelleen väkevästi pyhällä hengellänsä ja tekisi meistä taistelijoita tämän puolesta, että nämä missiossa työtä tekevät saisivat kokea Jumalan ihmeitä siellä ihmisiä kohdatessaan. Herra, mä kiitän ja ylistän siitä, että sinulla on ihmeelliset rakkauden ajatukset meitä kohtaan. Kaiken sen keskellä, mitä me olemme saaneet kokea, Herra, niin kuin nuo israelilaiset saivat kokea. Herra, sen kaiken keskellä sinä tahdoit vetää heitä puoleesi.
Ja sinä olet tahtonut vetää meitä puolensa. Ja sinä olet tahtonut, että me enemmän ja enemmän turvautuisimme sinuun. Etsisimme sinun kasvojasi. Muutaisimme sinun puoleen ja oppisimme huutamaan myöskin tämän kansan puolesta. Herra, että sinun ei tarvitsisi tuomioiden antaa tulla tämän kansan osaksi. Vaan Herra, anna se armo, että kerta kaikkiaan löytyy taistelijoiden joukko, niiden, jotka sinun neuvotteluissasi saavat täsmäohjeita taisteluja varten, kun nyt tämä missio tulee. Että sielunvihollisen siteet katkeaisivat mahdollisimman monen kohdalla. Ja tässä maassa saisi tapahtua ihmeellisiä Jumalan asioita ja syttyä herätys. Herra, sitä me pyydämme. Herra, siunaa jokainen kuulija. Anna meidän kaikkien saada kokea sun ihanaa läsnäolosi. Mutta myöskin sitä, että Herra, että sä saisit suostutelluksi meidät antautumaan täysin. Herra, että mikään olisi välissä. Ei olisi yhtään epäjumalaa. Ei olisi yhtään asiaa, josta mä sanoin, että tuo mä haluan pitää. Vai Herra, että sä saisit kaikki. Ja että sun voimas ja sun virtas aivan täysillä saisi meidän elämän kautta rakentaa ja elvyttää tätä maata ja kansaa. Herra, siunaa jokainen kuulija sillä armolla. Ja minut myös Jeesuksen nimessä. Aamen.